vai että Continentalin Ice-kontaktia? No, kyllä sitäkin löytyy. Continental on tunnettu renkaidensa pitkästä käyttöiästä. Näissä Ice Contact-renkaissa on erityinen kulutuspinnan rakenne, joka estää renkaan liiallista kulumista. Se pidentää myös renkaan käyttöikää verrattuna muihin talvirenkaisiin. Continental käyttää silikonipinnotteista nastateknologiaa, joka parantaa nastanpidon jäisillä pinnoilla. Tämä tekee renkaista kestävämpiä ja antaa myös paremman suorituskyvyn. Renkaan kumiseos on suunniteltu myös sopeutumaan erilaisiin lämpötiloihin, mikä tarkoittaa parempaa suorituskykyä laajalla lämpötila-alueella talvikuukausina. Continentalin renkaissa on panostettu myös käyttömukavuuteen. Ice Contact-mallissa nastojen sijoittelu on optimoitu vähentämään ajomelua verrattuna moniin muihin nastarenkaisiin. Mutta kaiken kaikkiaan näitä huippusuosittuja Ice Contact-renkaita löytyy Rengashuollon verkkokaupasta, joten ei kun vaan tilaamaan rengashuolto.fi.